No niin, sitten meillä olisi täällä Sun Living lähettiläät Niina ja Lore. Me on muutama vuosi jo saatu seurata teidän toilailuja, jos näin voi sanoa, karavaanauksen maailmassa. Mites tämä kesä piti sisällään? No vaikka ja mitä, mutta ehkä semmoinen niin kuin ehdoton kohokohta tälle kesälle on ollut Itä-Suomi, joka on itse asiassa meillä aika tuntematon, koko Itä-Suomi. Mutta siis ne maisemat ja se luonto ja eritoteen sieltä Lieksa ja Ruunaankosket. Se oli aivan mielettömän upeata. Ja sitten me oltiin vielä Koskenlaskussa. Siis niin siistiä. Siis se oli niin kivaa. Siinä ei ollut siis mitään järkeä. Se oli kyllä alusta lähtien. Alusta loppuun saakka mahtavaa. Upea kokemus. Ja sitten sieltä löytyi tosi paljon tämmöisiä puskaparkkipaikkoja, levikkeitä. Tuntui, että ne oli ihan niin kuin tarkoituksella rakennettu sinne. Ja sitten siinä on joku idyllinen lampi, ei ketään, kukaan muu ei tule sinne. Siellä me ei kyllä yövytty, mutta pysähdyttiin tekemään lounaat. Meillä on aina tämä ruokailu. Itse asiassa ollaan tajuttu, että meidän pitäisi vähän enemmän kuvata myöskin sitä meidän kokkailuhommaa, koska me satsataan aika paljon. Meillä on hyvät herkut aina mukana. Mitäs siellä tulloo? Kalakukko. Tulloo kalakukko. Tulee rääppiäisiä. Kyllä, eilisen tähteitä ja sitten isännän savustetut sinisimpukat ja itse tehty mustaviinimarja tempsy. Munakasmestari vauhdissa. Lore tekee parhaat munakkaat. Mutta pakko sanoa vielä tästä, että kun me vähän häslätään, niin nythän me ollaan jo vähän tämmöisiä puoliammattilaisia, niin mun mielestä häslingin määrä on vähentynyt. Siis että me mogaillaan tai autot menee rikki ja törmätään puuhun ja kaikkea muuta. Älä sano, siis koko kesähän alkoi sillä, että mä en mahtunut sellaiseen parkkialueeseen sisään. Tai se auto ei kääntynyt ja sitten lopulta kun se kääntyi, niin mä huomasin, että se peräpää oli kiinni sellaisessa niin kuin tolpassa, josta laskeutuu, mikä tää on tää tällainen puomi. Ja siinähän sitten, tiedätkö, kiroan siellä autossa, että mitä mä teen, mä pääsen tästä pois. Niin kyllä mä sellaiset hienot jäljet sinne sain sinne perään. Mutta... Joo, sitten käytiin Jyväskylässä korjauttamassa. Joo, siellä meni vähän takavilkkuun, meni muussiksi ja muuta. Eli vedän puheet takaisin, niin kyllä me häslätään edelleen. Ihan hirveästi, joo. Niin mikä siinä oli halennut, se sivupuskuri? Tämä sivupuskuri on tästä halennut. Niin, eli koko takapuskuria ei pidä vaihtaa. Ei tarvii joo, ainakaan tähän tietoon ole. Just näin. Ja näitähän sattuu, peltiähän saa aina uutteni. No toki oli huojentava kuulla. Mä teen tällaisen viikonlopun reissun. Mä lähdin ihan yksin asuntoautolla. Nyt on kuuma. Terveisiä Naantalista. Eikö se mene silleen, että Naantalissa paistaa aina aurinko? Lore sanoi mulle, että ei kun nyt sä meet ja harjoittelet sitä yksin olemista, koska mä en osaa sitä. Mä en todella osaa sitä. Toisethan tykkää ottaa silleen omaa aikaa ja rakastaa yli kaiken sitä, että saa olla vaan niinku itsensä kanssa. Mutta mä en osaa tätä yhtään. Katsotaan, mitä tästäkin tulee. Se oli oikeastaan aika kivaa olla yksin. Miltä nämä Sun Living-autot on tuntunut? Mitä ominaisuuksia? Onko jäänyt mitään mieleen, että jotain puuttuisi tai että joku on poikkeuksellisen hyvin? Nyt me kokeiltiin itse asiassa ensimmäistä kertaa tänä kesänä niin, että takana oli sänkypaikat ja sitten ohjaamon päällä oli sänkypaikat. Et meillä on aikaisemmin ollut semmoinen niin kuin katosta alaspäin tuleva. Niin se, että se on tuolla ohjaamon päällä, on tosi hyvä juttu, koska silloin se joka herää ensimmäisenä, pystyy puuhastelemaan siellä keittiössä ihan rauhassa, eikä ikään kuin mikään ole tiellä. Niin se toimi hyvin. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Se on huomenta meille vaikka aamupäivää tässä kohtaa. Meillä itse asiassa teinit nukkuu vielä autossa. Me lähdetään Loren kanssa metsäkävelylle. Täällä on siis niin upeat maisemat. Me ollaan oltu kyllä kaikkiin autoihin tyytyväisiä, että kaikista löytyy omat mausteensa ja sitten sitä on aina innoissaan, kun tulee jotain muuta. Mutta edelleen integroitua mikroaaltouunia ja sitä mä oon odotellut aina kun mä menen autoon sisään, että tää on varmaan mikro, kun se näyttää sieltä ja sitten se on tyhjä lokero. Mitäs sitten ensi kesä reissuja on tulossa ja nyt on nähty jo vähän ulkomaita Suomeen, niin ootteko yhtään miettinyt mitään paikkaa, mikä olisi hieno nähdä? Ei valmiiksi, mutta tänä kesänä meidän piti tehdä tämmöinen saaristoreitti, rengasreissu, rengastie nimenomaan. Mutta sitten tulikin vähän kaikkea ylläriä yhtäkkiä. Mun äiti päättikin viettää sitten suuret 80-vuotissynttärit ja sitten meni järjestelyyn ja muihin aikaan, että sitten me ei päästykään sille. Että se olisi semmoinen, mikä olisi upea tehdä. Ehkä, tämä on mun suosikki siis, kuten huomaat. Ja sitten Norja
Lofotit, se kiinnostaa kovasti, kaikki sitä aina kehuu, niin pakkohan se on nähdä. Mutta se, että onko se oikeasti Stenskasen juttu, sitä mä en tiedä, mutta tulevaisuuden juttu se on. Mitä te haluatte sanoa semmoisille henkilöille, jotka miettii, että lähtisikö karavaanauksen maailmaa vai ei? Jos on vähänkin ajatellut, että haluaa tätä kokeilla, niin tätä kannattaa kokeilla. Ihan vaan senkin takia, että sit voi sanoa, että tykkääkö vai eikö. Ja se, että kun on reissussa ja tien päällä, niin tietyllä lailla sitä on jo perillä. Että ei ole koskaan semmoista, että nyt mennään lomalle, vaan siellä ollaan koko aika. Ja sitten minusta se on jotenkin ihanaa, se koko karavaanari, se yhteisö ja se elämä ja kaikki, miten ihmiset auttaa toisiaan, jos ei osaa. Ja se on vaan tosi makeata. Ei vaan kerta kaikkiaan. Ei pysty ymmärtämään. Tähän pitää keksiä nyt joku oma patentti. Naapuri. No naapurit on nyt päiväunilla, ei voi mennä häiritsemään. Nyt kyllä kävis autiolla saarella. Nyt kuolisi nälkään. Ei saa. Auttaisiko naapuri? Auttaisiko naapuri? Päiväunilla. Noniin, nyt homma ratkesi. Mennään katsoa, miten tää homma. Mutta miten se ratkesi? No sehän ratkesi tietenkin, että naapuri-isäntä tuli auttamaan. No sitten kun tässä tietenkin äijän kanssa vähän mietittiin, että mihinkä tää nyt kaikkiin eri paikkoihin tungettiin ja lopulta tuonnehan se menee. On se diplomi-insinööri ihmeellinen. Näin helppoa on kuin tossa. Kyllä hienoja paikkoja on Suomessa todella paljon ja löytyy rauhaa, löytyy ihmisiä, jos niitä kaipaa. Sunlivingin somekanavista pystyy Niina ja Loren reissuja seurailemaan. Ja mistä teidän omat somekanavat löytyy, millä nimimerkillä? Ne löytyy erityisesti Niinan nimimerkillä. Joo, Herkku Backman Instasta. Se on ehkä sellainen, joka kannattaa ottaa seurantaa. Sieltä kanavat seurantaa ja ei muuta kuin seuraan hauskoja reissuja.